Tere! Taas jatkuu Linhain, mitä löytyy mistäkin sarja. Tällä kertaa puretaan keulaa. Ja keularautaa kohtaa, niin täällä on nämä 4 polttia. Hyvin helppo ottaa irti. Ja se lähtee tuosta. Sen jälkeen otetaan tuolta ruuvi ja toiselta puolen ruuvi. Ja tämän liitin pitää ottaa irti. Muutenhan tämä on muoviklipsuilla. Ja tuo liitin ottaa irti. Ja sitten lähtee keulamuovi sitten kävelee. Ja täällä meillä on sulakeboksit. Tuolla on toinen sulakeboksi. Niiden kannessa lukee, että mitä sulakkeita sitä on. Ja tuolla on tuo eku. Siihen varmaan löytyy jostakin rajoittamaton eku, että saa pelaamaan nappausmittarin ja silti rajoitin ei toimi. Jos ihan tämä vakioboksiin haluaa, niin se on 220 Suomessa ja oliko 180 € Kiinassa, ei siinä kauheata eroa. No, kana on vähän tiedä. Tuolla on se peruutussummeri. Siihen pääsee tätäkin kautta käsiksi. Semmosta tällä kertaa. Aika easy on tähän päässä käsiksi kuitenkin. Jep, hei.